Change. Peach. Peach? That's what he said. Fuzzy. In peach. There's peach. MySAP.comin avulla voit hyödyntää yhteistyökumppaneitasi ja löytää uusia. Kaikki internetin nopeudella. Been a little change. Sonera GSM-kotisoittoon voi kytkeä jopa 4 GSM-liittymää. Kotisoittopuhelujen hinta on 68 penniä minuutti. Tilausohjeet osoitteessa www.sonera.fi/gsm-pere. Älä tyydy eiliseen. Valitse oikeat välineet. Älä hyväksy tavanomaisuutta. Käytä niitä oikein ja aloita uudestaan. Vältä kompromisseja. Älä tee kompromisseja, vaikka voisit. Vaadi menestystä ja aloita uudestaan. Älä tyydy eiliseen. Valitse oikeat välineet. Vaadi menestystä ja aloita uudestaan.